3, 2, 1. Aja. Heti. Vasen täys. 70. Oikein täys. Pitkä. 80. Vasen täys. Ylinypyyn. 200. Ylinypyyn. 80. Vasen täys. Huomio. 100. Oikein 2. Sumppu. Älä. 80. Vasen 6. Jatkuu. Vasen 4. 80. Vasen 5. Ylinypyyn. 100. Hyppy. 50. Hyppy. Heti. Oikein 5. 60. Vasen 3. Ylinypyyn. 160. Oikea laita. Ylinypyyn. Heti. Vasen 4. 100. Oikein 6. Pitkä. Kirraa. Heti. Ylinypyyn. 40. Vasen 5. 200. Oikea laita. 80. Vasen 5. Kirraa. Heti. Ylinypyyn. Jatkuu. Vasen 4. Pitkä. Kirraa. Heti. Oikein 3. 50. Ylinypyyn. 30. Oikein 2. 250. Ylinypyyn. 150. Oikein 6. Kirraa. Älä. 80. Vasen laita. Ylinypyyn. Heti. Oikein 4. 30. Vasen 2. Ylinypyyn. 350. Vasen 2. Älä. Heti. Oikein tiukka. Jatkuu. Vasen 2. 350. Oikein 4. Kirraa. Ylinypyyn. Pitkä. 70. Vasen 5. 80. Vasen 2. 150. Ylinypyyn. Heti. Oikein 5. 80. Keskeltä. Hyppy. 80. Vasen 5. 30. Vasen 6. 100. Hyppy. 40. Oikein 6. Kirraa. 70. Vasen 6. Heti. Oikein 3. Jatkuu. Oikein 3. Älä. 30. Vasen 5. Huomio. 100. Vasen 4. Kirraa. Kirraa. 60. Oikein 5. Kirraa. Pitkä. 40. Oikein 6. 50. Vasen täys. 80. Oikein 6. Kirraa. Heti. Vasen 6. Heti. Ylinypyyn. 50. Oikein 4. 100. Vasen 5. 70. Oikein täys. Ylinypyyn. 250. Oikein 4. Heti. Vasen 3. 140. Oikein laita. Ylinypyyn. 70. Vasen 5. Varo. Hyppy. 40. Vasen 2. Oikein 2. Vasen 2. 40. Oikein 3. Kirraa. 50. Vasen 6. Ylinypyyn. Jatkuu. Vasen 5. Pitkä. Silta. Kirraa. 50. Oikein 6. 120. Vasen 4. Ylinypyyn. 120. Oikein 5. Pitkä. 70. Oikein 5. Kirraa. 80. Vasen 3. Kirraa. Sisältä. 120. Ylinypyyn. Huomio. Huomio. Oikein 3. Kirraa. 40. Vasen 4. 30. Vasen 6. Heti. Ylinypyyn. 50. Oikein 4. 40. Vasen 3. 70. Oikein 5. Kirraa. 80. Oikein 3. Kirraa. Heti. Vasen tiukka. 30. Oikein 4. 60. Vasen tiukka. Älä. 50. Oikein 4. Ylinypyyn. Älä. 80. Hyppy. 200. Vasen 4. 60. Oikein 4. Kirraa. Heti. Vasen 5. Heti. Ylinypyyn. 100. Oikein 3. 30. Vasen 4. Kirraa. Ylinypyyn. 50. Oikein 4. 40. Vasen 3. 80. Ylinypyyn. Heti. Vasen 5. 100. Oikein 5. Pitkä. 60. Oikein 4. 40. Vasen 3. Sumppu. Heti. Oikein 3. 50. Oikein 5. 80.
yli nypyyn, heti, vasen 5, älä 60, vasen 4, yli nypyyn, sumppu, heti, oikee 4, 40, vasen 5, huomio, heti, yli nypyyn, jatkuu, oikee 2, 70, vasen 3, kirraa, sisältä, 40, oikee 4, pitkä, kirraa, heti, vasen 4, pitkä, kirraa, yli nypyyn, jatkuu, vasen 6, heti, oikee 5, yli nypyyn, hyppy 200. Vasen 5, pitkä, kirraa, heti, vasen 3, 40. Oikee 6, yli nypyyn, 40. Oikee 5, pitkä, 140. Yli nypyyn, huomio, 40. Oikee 3, kirraa, 100. Vasen 6, kirraa, huomio, 50. Vasen 2. Jatkuu, vasen 4, pitkä, kirraa, vasen laita, 70. Oikee 2, 180. Yli nypyyn, 30, vasen 4, pitkä, kirraa, 150. Vasen 6, 60. Vasen täys, 200. Vasen laita, yli nypyyn, 80, oikee 6, huomio, 70, oikee 2, yli nypyyn, 120. Oikee 2, älä, 140. Vasen 6, 50. Oikee 6, yli nypyyn, 120. Yli nypyyn, hyppy, heti, vasen 6, 200. Oikee 6, pitkä, 70. Vasen 4, yli nypyyn, pitkä, huomio, 30, vasen 4. Yli nypyyn, heti, oikee 3, sumppu, heti, vasen 2, 30, oikee 5, 40. Oikee 2, 50, suoraan. Maali.